Tyypillisimpiä lainavakuuksiahan meillä on tietysti nämä korut. Koruja tulee määrällisesti kaikkein eniten, että se on se tyypillinen, että siellä on sitä kaulaketjua, korua, riipusta, sormusta. Pientä, helppo tuoda on pientä ja arvonmääritys on meille helppoa. Se on oikein mukavaa arvioitavaa myöskin. Korujen lisäksi rannekellot. Tässä esimerkkinä tämmöinen Tissotin automaattikoneistolla oleva kello. Laina-arvo on semmoinen noin 300 €. Rannekelloissa hintaan vaikuttavia tekijöitähän on tietysti kunto, mutta laatikko, alkuperäinen laatikko ja takuutodistus on hyvä olla mukana, vaikuttaa heti hintaan. Monesta taloudesta löytyvää oivatoikkaa. Tässä vähän harvinaisempi malli. Laina-arvo liikkuu siellä jo lähelle 1000 €. Tässä meillä on pöytähopeita. Chippendale ehkä meidän kaikkein myydyin sarja pöytähopeista 6+6 kappaletta. Laina-arvoa tämmöisellä alkaa olemaan jo 500 €. Mennään vuosi taaksepäin, niin vastaavasta setistä niin vuosi sitten lainasummat on ollut siellä 250 paikkeilla ja nyt ollaan siellä jo 500 €. Että korotus on huikea. Hopeen hinta, kun on tässä viime aikoina noussut huimasti jopa enemmän kuin kullan hinta, niin kyllä se kaikkein suurin yllätys asiakkaalle tulee hopeen hinnassa. Sitten on vielä merkkilaukkuja. Louis Vuitton, niistä ehkä kaikkein yleisimpänä. Tämmöisen vähän isomman laukun laina-arvo meillä on siinä vähän alle 1000 €. Ja laukuissa myös niin ostokuitti on aina pakollinen ja dustbagit ja laatikot vaikuttaa myös hintaan.